Meidän chatissa on myös tänään mietitty nimeä Suomen tennismaajoukkueelle. Teemu Pukki ehdotti meille gaselleita ja Suomen kansa. Heidän ehdotukset ovat ilvekset, tennarit ja ekkorar, eli oravat. Mikä näistä teidän mielestä sopisi parhaiten tennismaajoukkueelle lempinimeksi? Joo, kan du säga. Jag tror att ekkor är på något sätt mycket snabb. Och man har svårigheter att gissa vad som ekkor gör next. Och det är viktigt i tennis. Eli oravat ovat nopeita. Se on tärkeä ominaisuus, jos pelaa tennistä, että herra presidentin ehdotus olisi, että oravat. Entä tohtori Haukio? No, mielellyi myöskin tähän oraviin, että se on niin nopea. Nopeas ennähtää hetkessä suuntaan kuin suuntaan.